Kävin osallistumassa viikonlopun Otevoiman MM-kisoihin Hämeenlinnassa, missä itse asiassa tuli mestaruus kotia sekä pääsin antamaan verinäytteen sekä kusinäytteen doping-testaajille, mutta mä oon aika analyyttinen kaveri, mitä tulee noihin treeneihin ja tuloksellisuuteen, niin sit mulle tuli Iltalehden uutinen vastaan, kun olin kisojen jälkeen käymässä kaupassa ja siellä oli, että tämän jonkun koripalloilijatähden Lauri Markkasen riikkaäidin hurja paljastus. Pojat ahmivat 99 lihapullaa kerta-annoksella. Tästä uutisesta voimme siis päätellä, että lihapullat on Lauri Markkasen menestyksen salaisuus. Joten seuraavaksi Lauri Markkasen perheen lihapullahaaste ja tietenkin muusi. Siinä olisi nyt 152 lihapullaa. En saa niitä kyllä tossa todellakaan maustettua, joten heitän ne suoraan tohon pellille ja rupean tekemään perunamuusia samalla. Nyt ollaan ruoka saatu valmiiksi. Ja tässä on 5 kiloa yli perunamuusia ja lihapullia. En tiedä mitä on mennyt tekemään, mutta tässä on ihan aika lähtee nyt. Tällä kertaa päästiin halvemmalla, maksoi vain 15 euroa tämä setti. Oho. Puhelin soi. Hain talouspaperia. Tosiaan, hei, kaveri pyysi tonne, tai soittelis lähdenkö syömään ennen kuin mennään sinne LKS:ään. Ja oli pakko sanoa, että ei kyllä tarvi mennä yliopistolle syömään. Tää haaste on ihan todella massiivinen. Heittämällä isoin haaste, mitä on tähän mennessä tehnyt. Yritän tehdä. On ollut aika hiljaista poikaa tän haasteen edessä. Siitä pitää anteeksi. Tää on heittämällä isoin haaste, mitä mä oon tehnyt. Tai ei yrittänyt. Puoli kolmelta pitää olla Lapin keskussairaalalla tosiaan ja sit siitä tollasii näin yhdestään vähän ohjelmaa niin nuorille ja lapsille ja sitä onkin sitten 7 saakka.
Hyvin tankasaa sinne. Viis. 39 lihapullaa jäi yli. Huokaa oli päälle 5 kiloa alun perin. Nyt tässä on noin varmaan 500 grammaa sitten. Huokaa, eli 4,5 kiloa meni. Se on kilomäärällisesti oma ennätys. Ottaa huomioon vielä, että osa lihal näitä Lidlin lihapullia oli 2 kiloa. 150 kappaletta alun perin. Söin 153 lihapullia. 113 lihapullaa ja päälle 3 kiloa perunamuusia. Tämä oli varmasti mun vähän aikaa niin kuin viimeinen tällainen super iso mätto, mitä yritän. Seuraavaksi keskityn todennäköisesti vähän pienempiin, mutta sitten ajallisesti paljon nopeampiin haasteisiin. Vaikka en saanut tätä nyt suoritettua, niin toivottavasti osaatte arvostaa tätä ruoan määrää, mitä tässä alun perin oli.